Moi! Tervetuloa opiskelemaan suomea Himaran kanssa. Tänään meidän teema on työpäivä. Työpäivä. Mennään katsomaan, mitä tapahtuu töissä. Aamulla menen töihin kello 8.30. Meen töihin 8.30. 8:30. Meen töihin 8:30. 8:30. 8:30. Menen töihin. 8:30. Mä olen töissä. Olen töissä kello 9-17. Olen töissä kello 9-17. Mä oon töissä kello 9-5. 9-5. Olen töissä. Oon töissä. Kello 9-17. 9-5. Mä oon töissä 9-5. Mä pääsen töistä. Työ loppuu. Työt loppuu. Pääsen töistä kello 16. Pääsen töistä 4:00. Pääsen töistä 4:00. 4:00. Huomaa. Mä meen töihin. Meen töihin. Olen töissä. Olen töissä. Nämä ihmiset tuolla minun takana, he on töissä. He ovat töissä. Olen töissä. Mä pääsen töistä. Pääsen töistä. Töistä pois. Pääsen töistä 4:00. Kello 4, kello 16. Menen töihin, olen töissä, pääsen töistä. Hei, mihin aikaan sä menet töihin huomenna? Mihin aikaan sä olet töissä perjantaina? Mihin aikaan sä pääset töistä tänään? Mihin aikaan sä pääset töistä tänään? Töissä mä teen töitä. Teen töitä. Minä teen töitä. Teen töitä. Työskentelen tai teen töitä. Yleensä mä sanon teen töitä. Töissä mä teen töitä, mutta välillä on tauko. Välillä on tauko. Kun on tauko, sä ehkä juot kahvia työkavereiden kanssa. Juot kahvia työkavereiden kanssa. Ehkä sulla on ruokatauko, lounastauko. Ehkä jos poltat tupakkaa, sulla on tupakkatauko.
Mä en polta. Mulla ei ole tupakkataukoa. Mutta mä juon kahvia, kyllä. Mulla on 2 kahvitaukoa päivässä. Kun teet töitä, voit sanoa, mä pidän nyt tauon. Mä pidän tauon. Nyt on tauko. Pidetään tauko. Ehkä sun opettaja sanoo, no niin, pidetään tauko. Nyt on tauko. Mä pidän tauon. Mä menen tauolle. Voit sanoa kaverille, työkaverille, hei, mä menen nyt kahville. Mä menen tauolle. Ehkä laitat lapun, missä lukee, olen tauolla, palaan pian. Olen tauolla, palaan pian. Mihin sä menet? Mä menen kahville, tupakalle, tapaamiseen. Tapaaminen, tapaamiseen. Palaveriin, palaveri. Kokous, mä menen kokoukseen. Missä sä olet? Mä olen kahvilla, tupakalla, tapaamisessa, palaverissa, kokouksessa. Ehkä jos sun puhelin soi, sä kirjoitat viestin, anteeksi, olen palaverissa, en voi vastata. Olen palaverissa, en voi vastata. Olen kokouksessa. Olen kokouksessa, en voi puhua. Mihin sä menet? Missä sä olet? Hyvä. Pieniä dialogeja. Voit puhua kaverin kanssa. Voit lukea kaverin kanssa ja puhua. 2 dialogia täällä. Työkaverin kanssa. 1 dialogi on kotona. Esimerkiksi vaimon, miehen, kumppanin kanssa. Työkaverin kanssa. Työkaveri tai vaikka pomo kysyy, mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Tuut. Tulet. Mihin aikaan sinä tulet huomenna töihin? Mihin aikaan sinä tulet huomenna töihin? Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mä tuun 9:00. Minä tulen 9:00. Mä tuun 9:00. Mun pitää viedä lapset päiväkotiin. Mun täytyy viedä lapset päiväkotiin. Minun täytyy viedä lapset päiväkotiin. Minun pitää viedä lapset päiväkotiin. Mä tuun 9:00. Mun pitää viedä lapset päiväkotiin. Okei. Soita mulle, kun olet täällä. Soita mulle, kun olet
täällä. Soita minulle, kun olet täällä. Vielä yksi kerta. Mihin aikaan sä tulet huomenna töihin? Mihin aikaan sinä tulet huomenna töihin? Mä tuun 9:00. Mun pitää viedä lapset päiväkotiin. Minä tulen 9:00. Minun pitää viedä lapset päiväkotiin. Okei, soita mulle, kun oot täällä. Okei, soita minulle, kun olet täällä. Mihin aikaan sä tuut huomenna kotiin? Töihin. Ei kotiin vielä. Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mä tuun 9:00. Mun pitää viedä lapset päiväkotiin. Okei, soita mulle, kun olet täällä. Toinen dialogi. Kun päivä on loppu, on vaikka kello on 4 tai 5. Mä lähden nyt kotiin. Mä lähden nyt kotiin. Mä meen nyt kotiin. Sama asia. Minä menen nyt kotiin. Mä lähden nyt kotiin. Okei, heippa. Mä lähden kanssa ihan kohta. Mä lähden kanssa ihan kohta. Nähdään huomenna. Huomiseen. Mä lähden nyt kotiin. Okei, heippa. Mä lähden kanssa ihan kohta. Nähdään huomenna. Huomiseen. Viimeinen dialogi ei ole työkaverin kanssa, vaan esimerkiksi vaimon, miehen, kumppanin kanssa. Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? 4:00 varmaan. Miksi? Voitko sä hakea lapset? Mä en ehdi. Joo, voin mä. Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? Voit kysyä myös, mihin aikaan sinä tulet kotiin tänään? Mihin aikaan sä tuut kotiin tänään? Mihin aikaan sä tuut kotiin tänään? Mihin aikaan sinä tulet kotiin tänään? Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? Sama asia kaikki. 4:00 varmaan. Ehkä 4:00. Miksi? Miksi? Voitko sä hakea lapset? Voitko sä hakea lapset? Lapset ovat päiväkodissa. Voitko sä hakea lapset? Voisitko sinä hakea lapset? Voitko sä hakea lapset? Mä en ehdi. Mä en ehdi. Minä en ehdi. Minulla ei ole aikaa. Mulla ei ole aikaa. Mä en ehdi. On kiire. Ei ole aikaa. Joo, voin mä. Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? Mihin aikaan sä tuut kotiin tänään? Muutamia fraaseja kannattaa treenata. Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mihin aikaan sinä tulet huomenna töihin? Mihin aikaan sä pääset kotiin tänään? Mihin aikaan sä tuut kotiin tänään? Mihin aikaan tulet huomenna töihin? Kollega kysyy, työkaveri kysyy. Mihin aikaan tulet huomenna kotiin? Vaimo, mies,
lapsi, partneri kysyy, mihin aikaan tuut kotiin tänään. Hyvä fraasi on myös, mä en ehdi, mulla ei ole aikaa. Mä en ehdi, mulla ei ole aikaa. Mulla on kiire, mulla on kiire. Hienoa. No, työpäivä. Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Mihin aikaan sä tuut huomenna töihin? Työpäivä. Aikataulu, kalenteri. Ehkä sulla on puhelimessa kalenteri. Puhelimessa kalenteri. Työpäivä. Aamulla, aamupäivällä. Aamulla, ehkä 8, 9, 10. Aamupäivällä, ennen 12. Ennen 12. On aamu päivällä. Päivällä, no en tiedä mihin aikaan, päivällä. Iltapäivällä, iltapäivä, 12 jälkeen, 12 jälkeen, esimerkiksi 2, iltapäivällä. Tauolla, tauolla tai lounaalla, lounasaikaa. Olen lounaalla. Hei, nähdäänkö lounaalla? Jutellaan lisää lounasaikaan. Mulla ei ole nyt aikaa. Nyt en ehkä. No, viimeiseksi, mikä on tärkeää kellossa, että älä myöhästy. Älä ole myöhässä. Älä tule myöhässä. Älä myöhästy. Tule ajoissa. Ei myöhässä, vaan ajoissa. Aamulla on aina vähän kiire ja voi olla, että aina joskus tulet myöhässä. Myöhässä. Vai oletko ajoissa? Jos olet aina myöhässä, ehkä sinun täytyy herätä aikaisemmin, että olet ajoissa. Mitä sanot? Anteeksi, että olen myöhässä. Täällä kuvassa. Hän tulee. Tämä nainen kysyy täällä, mitä? Miksi tulet nyt? Miksi olet myöhässä? Hän sanoo, anteeksi, että olen myöhässä. Anteeksi, että olen myöhässä. On hyvä, jos sanot aikaisemmin, esimerkiksi viesti, tekstiviesti. Myöhästyn 15 minuuttia. Myöhästyn 15 minuuttia.
No ehkä menet bussilla töihin. Ja myöhästyin bussista. Myöhästyin bussista. Tulen niin pian kuin mahdollista. Englanniksi on as soon as possible. Niin pian kuin mahdollista. Suomeksi. Niin pian kuin mahdollista. Myöhästyin bussista. Mistä myöhästyit? Myöhästyä. Mistä? Myöhästyin töistä eilen. Pomo oli vihainen. Myöhästyin töistä eilen. Myöhästyin kurssilta tänään aamulla. Myöhästyin kurssilta tänään. Myöhästyin bussista. Myöhästyin junasta. Myöhästyin lennolta. Myöhästyin lennolta. Lentokone. Myöhästyin lennolta. Toivottavasti sinä et ole myöhässä mistään, vaan aina ajoissa. Aina ajoissa. Tässä oli työpäivä. Työpäivä. Vähän sanoja, fraase. Mitä haluaisin, että muistat. Menen töihin. Mihin aikaan? Menen töihin 9. Olen töissä. Olen töissä. Hei, nähdäänkö lauantaina? En voi. Mä oon töissä lauantaina. On töissä lauantai. Pääsen töistä 4. Pääsen töistä 4. Mihin aikaan sä pääset töistä huomenna? Mihin aikaan sä pääset töistä huomenna? Mihin aikaan sä tuut töihin huomenna? Kollega kysyy. Mihin aikaan sä tuut töihin huomenna? Vaimo, mies kysyy. Mihin aikaan sä tuut kotiin huomenna? Mihin aikaan sä tuut kotiin huomenna? Tai tänään. Mihin aikaan sä tuut kotiin tänään? Tauko. Hei, pidetään tauko. Mä pidän nyt tauon. Nyt menen tauolle ja palaan pian. Menen tauolle ja palaan pian. Aamulla, aamupäivällä. Päivällä, iltapäivällä, milloin? Älä myöhästy, tule ajoissa. Anteeksi, että olen myöhässä. Hei, myöhästyn 15 minuuttia. Voi ei, mä myöhästyin bussista. Mä tulen niin pian kuin mahdollista. Siinä kaikki tänään. Moikka ja nähdään taas.